Ylpeys. Se on sana, joka mulla tulee ensimmäiseksi mieleen, kun mä ajattelen meitä terveydenhuoltoalan ihmisiä. Ollaanhan me saatu hurjan paljon aikaiseksi. Ei me valmiita olla, mutta joka päivä 10 000 ihmiset tekee tuolla parhaansa. Terveydenhuoltoalan ihmiset on sitä varten, että ne auttaa ja hoitaa teitä. Se on meidän ammattilaisten työ, hoitaa korona. Ja se työ jatkuu niin kauan kuin tarvitaan.